Ajattelin Kotirata etu. menen katsomaan, mutta ajattelin, että no, antaapa olla. Pistähän tuommoisen ready, juu. Tää on tämmönen, että milloinkaan ei saa porukkaa kunnolla kassaan. Nyt Tuomas saatiin vihdoinkin, niin kaikki muut, jotka aiemmin ollut mukana meidän lisäksi. Me ei uskalla tulla. Mikä se tuommoinen aloitus, Matti, on? Humppa-aloitus. Pakilla päälle, ai. No, perhana. Me mennään sitten. Ui. Se olikin hyppyä. Persu. No. No, heitä sikaina. Ai, tämä auto on tällä, että tämä ei käännykään näihin mutkiin. Pitää turbo boost, että pääsee vähän käytämään paremmin. Ai ai, voi puu. Tää ei oikeesti käänny tämän auton näköjään minnekään, se on parempi vaan suosiolla ajaa kylki edellä seinään ja antaa seinään tehdä tehtävänsä käännöksessä. Tolleen noin. Välläkö tomatin mäny? No kato, kun ei oikeesti niinku käänny minnekään tämä, että minä en niin hitaasti pysty ajaamaan tällä, että sillä olisi aikana kääntyä. Aha. En saa kuuta kiinni. Mikä tässä? Onko kaikilla eri auto? On. No. Minua ei saa kiinni. Tää. Natsuhan on... Tuo tykkysähän me on kolmantena. Ei ku... Sä et Mikko puhu. Tunne kuka puhuu. Nyt sä olet paha paiku. Viemoni henkilö puhuu. Viemonta ja kortelaista. Oho. Perhana. Ah, oh, mitä sinun onkin? Ai ai, siihen rekkaan kolaa. No siihen niin. Kolahti Matti. No kun pitäis olla haamuauto tässä pelissä, että kun... Että semmosista ei näe toista, niin ei sitten... Mä luulin, että Janne ilman muuta ajaa maaliin, niin tai siis rekaan välistä, niin minä sitten seurasin vaan samaa ajolinjaa siinä. Resetillä kun... Antaa vähän. Tässä kannattaa aina ruveta resettiä hakkaa, jos vähänkin rupeaa pieleen menemään tuolla. Ei aattoa ite kerkeä perrutella ja kienellä läheskään niin nopeasti. Kovia kierrosaikoja Matilta. Yli melkein 3 sekuntia kovempaa. Joo, se on silloin kun sattuu kylki edellä osumaan. Oikein. Joo, minä haluan semmosen auton, joka kääntyy. Että... Millä sä äsken ajoit? No se... Grinderi vai mikä se nyt oli? Niin, no sä otit tommosen kaikkien nopeimman. Tämmös kokkeilen tuossa on hyvä kääntyvyys. Kuinka paljon niitä derby-autoja on? Ei, minä olen laskenut. 8. 12 kuntaa. Tässä kun päällä se, että nitroa tulee koko ajan, niin No se päällä. Ei tuommosia huijauksia. No etkö mukaan huomannut äskyssäkin? No en minä huomannut semmosia. Minä pyrin ajamaan ilman turboja tässä. Et, et kahtonut ollenkaan, että sulla nitro on koko ajan täysillä? Ei. Niin, ei se koko ajan siis ole täysillä tietenkään, mutta jos et käytä, niin se on täysillä. Se on siis sillä, että sitä koko ajan pikkuhiljaa generoituu, että... Ylisempi noin. No niin, se voi tietysti olla. Ei me ennen ole näin ajettukaan, mutta nyt kokeilin sitä, että... Siinä tietysti se, että sen jälkeen viimeisellä kierroksellakin, kun on kaikki jo niin kuin säretty, niin sitten vieläkin saa nitroja, että...
Bangerillä lähti Mikko ja Matti. Joo. No minä katsotaan, että tämä jo saattaisi kääntyä jopa. Mä otin Switchblade, minä katsotaan, tässä on hyvä hän. On muuten hyvä ohjata tätä aatoa. Tässä taisi olla paras handling kaikista tästä derby-aatoista. Ei kun niin, tää mutka on tämä, missä tuota... Tää on ärsyttävä mutka. Tämmönen regulaatio... Reset! No ei, kun, ei nyt pidä pelata noin, kun Janne pääsi taas karkkuun tuossa. Mitäs sä antanut minun mennä? Niin, olisit antanut minun mennä. Niin, älä minun voit. No kun minä tiedän, että minä pystyn ajamaan sen tämän Jannen kiinni, mutta... Se on... Muut ei osso aio kuin Matti. Näin, taas Mikko pisti romua radalle, niin auto on poikittain tiellä. Tämä on oikeastaan liian helppo ohjata tämä auto. Siis tällä ei tarvitse mitään kikkoja tehdä, sen kun vaan kääntöjä, mutkat mennään nätistä. Aika hyvin tämäkin kyllä kääntyy siihen äskeiseen verran. Joo. Kannattaa katsoa niitä handling-arvoja ehkä enemmän niin tämmöisessä kentissä. Nopeet autot toimii sitten, jos ajetaan paljon suoraan. Tulee semmonen Matti-syndrooma. En muista käyttää nitroja, kun ajan kaikessa rauhassa teillä kädessä. Ei käytänyt formula-autoja. Se luisten pirkkiä. No, tässä on niin vähän pelaajia nyt, niin ei oo... Jannella ei oo mitään hätää, että... Ei pysty tekemään enää niin isoa virhettä, että minä saisin kiinni sen. Niin, eikä ole sitä kiääntymistä, että ajattaisi sen vielä. On se kiva välillä yks kisa ajia tässä pelissä näin niinku helpon tuntuisesti. Kyllähän se kivempaa toisaalta sitten on se, että on vähän enemmän tää romutusta ja taistelua tässä. On nyt menossa siihen Matin vihaamaan mutka. Putkirekka mutka. Hyvä kun kartalta ei näe edes missä Matti on tulossa. Milloin sä oot siinä mutkassa? No nyt on just menin siitä. Matin kanssa siinä. Aika peräkkä. Tuosta ei mitenkään muuten huomaa, että painaa jarrua, mutta tietysti kääntyy, niin alkaa vikuroimaan. Hyvät jarrut täällä. Joo, taitaa olla melkein takaa jarrut näissä arvossa. Ai, tämä ei vielä ollutkaan vikaa. Jos jännä tietää nyt tuo, että keräytyykö tuo nitro nopeammin teillä takana tuleville, se todennäköisesti kerää. Mulla tulee koko ajan nitroja, hyvää tahtia ja varmaan se idea. Kyllä se riippuu sijoituksesta. Kädessä ajatellen niin tulee nyt ehkä kierroksen aikana kerkeisi ehkä puolitoista kertaa tuo mittari mulle päälle. Ei tullahan tää vaikka kuin hirveästi. Kaikki suorat soviajia. Ai jaa. Nyt kun tarkkailen, niin ei minulle tule niin paljon tuota. Sä otti kakkos. Mulle tulee koko ajan, mutta en mä silti se on kyllä kiinni näydessä. Välimatta säilyy aika samaan. No niin tos... kovaa kuski tuo Matti. Katsotaan kuinka kovan kierros ne asemmin käsössä. Palo on 60. Perhana tämä kasvo, ei tämä... Se täytyy olevan aika hankala hallittava se aalto. No hei, kuka ajo Westlapi? No niin. Dyn. Ei se kunnolla... Näkyy olevan vähän kääntyvyysongelmia. Se on muuten joissa autoissa niin, että esimerkiksi tämä auto, millä minä nyt ajoin, niin tässä toimi käsijarru. Mutta sitten esimerkiksi joissa autoissa, niin käsijarrun sijasta pitääkin painaa tavallista jarrua, niin se on tehokkaampi käännöksi. Sori. Tämä... No,
Oh. Painoin väärin. Minkä tässä auttoi sitä sitten kokkia edes? Tuossahan maasturissa on hullu ohjattavuus, 8.8. Se ei varmaan kule kovasti. Kulkee aika hyvin, kun se päästää vähän aikaa. Kokkele minä silti sit. Out. Loota on kaiketi tulossa. Latauksessa vielä 2 minuuttia. No, siis eikö se ymmärtänyt pistää jo eilen latautumaan? No, eipä tietenkään, kun se on lapsi. Lapset ei osaa ajatella, kun näitä netti toimii niin kuin salamana, ne kuvittelee on niin, että... Tätä mitään. En, niin, en yöksä ei voi pistää latautumaan. Niin, yöksä ei voi koneita pitää pian. Sitten tulla ja väki kuolla. Tää on sama se ongelma näytti kuin... Perinteiset... Jos näitä perinteisiä kuvakulmia, niin ei tähän näe eteen mitään. Joo, tää maasturi on kyllä semmonen, että tässä on menekin ajettavaa niinku joko ulkokuvakulmasta tai sitten ihan siitä. Mistä ajaa niin hitaasti? Ai sen auto ees. Oi oi. Lähdin sitten väärälle reitille, kun en muista, mutta mikä rata tämä on. Hyvä kun sanoit, minä meinasin seurata sinua, mutta sitten käännin. No, minä en oo ikinä tosta tarttaa ajan. Oi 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 oi. Tätä ajettu sen verran no, monin, niin. Monin pelinä. Minä en oo ollut kuin 2 monin pelissä. Ai jaa. Mä oon mieltä, että sä oot aina ollut. Aina. Joku pikkuveli vähän mukana, että kumpi se niistä on. Ne on ihan sama jäännisiä minulle. Samalta kuulostat kuin niinkin. Ei, minkälainen mutka. Siis mikä tässä nyt oli? 5 tässä oli käännös tässä ja... Tai 5.5 ja tuntuu, että tällä ei pysty yhteenkään mutkaan muuta kuin... Tällä on 8.8 tällä maasturilla. Tämä on kyllä semmonen, että tämä kyllä kääntyy. Ohjaus on kyllä ihan omaa luokkaansa. Mutta ei tämä nopeen. Äsken kun kädessä ajoin, niin niitä loppuun, niin Matti sai helmet kiinni. Etkö sinä ulos ajaan? Niin, mut se muutenkin. Olisihan nyt kovempaa mennyt. Olis tullut sinun nopeampi aalto. Tää viimeiselle kierrokselle säästää se ohitus. Viimeisen mutkan. Tullaan tyrkätä Mattia. Kerätä nitrot täytteen viimeiselle kierrokselle. 55.5 taisi olla läppään äsken. Tuomas, kun ajoi myös maasturi. Joo, aika huonosti menee kyllä tälle. Oi, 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 oi. Tämä on aika kriittinen paikka, tämä ratapiha, että miten siitä selvii. Jos on kyllä sinne vähänkin pumppaa väärään suuntaan, niin... Haa, 183 on tänne auton huippuna. Paljonko Matilla mennä? No enhän minä nyt kerkiä semmoista. 176 on tämä. Elikkä se maasturi on mukaan nopeampi kuin tämä päin. Niin siis boostilla pääsee 108. Niin, no tämä emä kun 176. Boostilla. 56 kierros. 53 jotain. 55.05. Ennen minuuttia minulle. No! Mikä? Keskellä tyhjää tietä oli joku pikseli, johonka törmäsi ja aato menti. Joo. No ei tarvitse ainakaan. Haettu tälle porrekin kierros. Sinne meni huonoin, eikö siis nopein kierros aikaa. On se silti näköjään nopein edellä.
Meillähän on Blightin kanssa tasaiset kierros. Yks sadasosa. Onko? Kappas. Ja eri autot vielä. Hyviä ajelua. Tuomaksella on hyvät ajolinjat Tuomun. Se tuntuu, että mä kerrottiin, että meillä milloinkaan toimii tällä vehkeellä, niin... Haluan tätä pelata sitten. Tänne on tavallaan toinen päivä, kun mä peli omistan, niin... Täällä on pelannut tää, niin... Se aikanaan tulee. Pitäis Matin valita joku huonompi aatu nyt, ei kärsi. Mitä? Pitäisikö kokeilla chilillä aijia? Katsotaan nyt mitä... Mikä se oli tuossa Switchbladeissa se? Handling oli 5.5 ja se tuntui niinku... Että sen alhaisempaa ei kyllä halua ottaa, että... Kokeillaan vielä yksi kisaa sillä, että... Niin siis tää blasterihan on kaikissa parempi kuin tuo bangeri. Olisin nimessä. Siinä mikään arvo ei ole huonompi, jos on neliveto. Mä abstrakkelin sitten tätä maasturi. Miten se voi silleen olla? Kai se voi olla. Tässäkö ei ole hyviä kuvakulmia ole? Siinä on huonompi, että sitähän ei tähän nähdä etteensä mitenkään. Mikäs sumu teillä nyt on teillä radalla? Yö. Tää ajaa ilman mitään. Minua työnnetään poikin. Kaikki työntää minua. Ei, on niin kevyt aato teitä. Vain on nyt sitä nakaa, ei sitä hiivaa. Ja minulla on kasa renkaita konepelillä kyydissä. Ei oo hyvää tämä. Lisää vain. Ei kun niin tämä ei kuule kun 154 tämä chili. Maksimivahtia tullaan mut. Oho. Mut se on hyvä sitten tuossa näillä mutkaisemmilla pätkillä, että... Oi oi oi, sinne kuollaan nyt tällä autolla. Ui! Meni vähän. Medi. Tämä suora assus on kyllä paha. Minä jään kun Matti vaan katoaa horisont. Tämä ei kule tämän kovempaa. Aika hyvinhän tuo mennä kun se on millekin. Noo! Miten se chili ruoppii mennä kovasti? Tässä on hyvä handling, yli 7 ja... Sitten no, kun niitä... Tässähän on 8 handling. Painpas nyt sit. Ja niitä sitten semmosen tekee. Olis, on. Me ei saada Mattia ja kuuta kiinni. Saahan me nyt kuu kiinni. Kai sä näet miten me se äsken ajeli pitkin. Okei, kovemmin sinne pitkässä nurkassa. Kuo, entisinä lappalaisina tottunut ajetaan metässä. Eiks vähän mitään olkaa rallia? Ei siinä ollut mitään mihinkä törmät. Reunalla oli. Moi helekattin kuullu ja Tuomatta Aato silleen pittuun suunnassa heittelee voltteja keskellä tietä. Ui ui! Hei, joku lipa tukin tuo. Chili ei tykkää, kun tukki jysähtää nokkaan. No. Ajan sitten ite ja lepii.
Minä on vasta nyt maaliviiva. Itus on jääneen. Mikä? Nopeus. Ai! No! Voi jumala. Mistä sä kivi eikä mitkään? Tää voin peli vai? On. Meillähän on aina täällä ulkomaalaisia täydennyksiä. Taistelkaa poja, taistelkaa. Minä tulen täällä. Vai. Fastest lap! Matti on jo maalissa nyt. Joo. Mulla on vielä puoli kierrosta. Ei helvetti. No niin, ja nyt tänne Anne pääs ohi. Tuo meni niin hyvin alussa. Laitti te virhe. Ei, mulla on täyvet boostit. Maali boostit. Ei ollut sili hyvä valinta, kun on niin onnettoman hias oikeesti tämmössä. Sattu tämmönen rata, jossa näin mikä tämä suoraan. Ajoit silti 2 sekuntia kovemman bestlopin kuin minä. Silillä mennään käytännössä koko ajan se 150, niin mutkat kuin suorat. Nitro pohjassa aina kaikki mutkat verin menemään. Matti siirtyy nyt kärkkeen tämän minun harharetken vuoksi. Minä sanoin, että sili on semmoinen, että se ruppee vaan nukuttamaan sillä autolla ajaminen. Että... Nyt vaihdetaan salainen ase käyttöön tältä taas. Otetaan pisteet. Ei, sama auto sinulla. No kun mä katsoin, että tämä on semmonen, niin, missä on ohjattavuus. Niin pitää vaihtaa auto. Pitääkö? Et sinä saa ajaa 2 kisaa peräkkäin samalla. No sitten pitää katsoa tuo... Mana splitter, eikö? Mana splitteri ottaa Matti. Mali splitteri, mana splitter. Mitäs... splitteri. Venomi. Siis mitä hyötyä tuosta Venomista on nyt, niin kuin, että siinä... No veihtiä siinä on enemmän, mutta onko se hyvä? No... En niin paljon pomppauttele, jos on kytävaraa ees. Lootan 2 minuuttia, oli 10 minuuttia. Se on tuo... Ikäläinen 2 minuuttia. No, readyä. Odotan, kun katon, että mikä näistä nyt otetaan sitten seuraavan kokemassa. Joku, joka voi alttapaata, niin voi käydä lootalle kirjoittamassa vastaaks kysymykseen. Minä en voi, mulla on nauhoitus päällä. Sillä lailla. Kokeillaan Venomia sitten. Ei oo Matti kaikilla ollut mitään ongelmia, koko ajan on 60 fps tasan. No ei ku, johtuuko se siitä, että mulla taittaa frapsi nauhoittaa 30 sitten? Ei ku 30 mullakin nauhoittaa, mutta se johtuu siitä, että sun kone ei välttämättä jaksa pyörittää sitä yli 60 koko ajan. Jos se pyörii vaikka 5-8, niin se... Aiku se pyörii koko ajan tasaan 30. Niin se silloin lukittaa sen niinku seuraavaksi alimpaa monikertaa silleen, että se puoli... Minä tulen Mikon katolle nyt tässä. Näköjään. Kuva juttu. Minnekä tää meni? Tätäkään kenttää on ajaa. Hyvä. Oi oi. Älä nyt otetaan Janne kiinni. Paitsi minä menen näköjään tänne, sinä mutta minä en läpi. Minä menen hyppyristä. Sama juttu. Oi oi. Ja sitten se on se randomi laskeutuminen. Ajoko Janne hyppyristä äsken? Juu. No minkä takia sinulla ei lentänyt auto sitten? Lentähän se vähän poikittaa, mutta tämä on taktikoita. Mahdollisimman suoraan tästä. Vaikka kuinka hyvin yrittää ajaa, niin se noin puolet kerroista silti epäonnistuu. Mä hyppyrit ajan, koska mä tarvitsen nitroa tässä kädessä. Manu siskeni nitroa. Nyt onnistut täydellisesti laskeutumaan.
löysäsin kaasu ilmalennon aikana ja sitten ilmassakin voi vähän niinku renkaita käännellä ja ohjata. No niinhän minäkin teen, mutta kun se on silti, jos siellä on rengas tiellä, niin et sinä vaikka kuinka laskeutuis nätisti, niin se sit pyörättää auto jonnekin suuntaan siitä. Ilmajarruilla jarruttelussa. No. Otan siivekkeet pystyyn, niin jarrutan sitä ilmassa. Ovet auki. Kyllähän tässä pelissä voi siis, jos sä oot ilmalennossa ja painat jarrua, niin sehän hias. Ainakin niissä stunttitapahtumissa, kyllä se varmaan on. Eihän se oikeesti. Ei, kun nyt minä muistelen Trackmania. Trackmaniassa voi jarruttaa enemmän ilmassa. Ei sitä tässä pysty. No. Ai oi, kun oli nyt promua tuossa aseman pihalla. Samalle Matin perässä hyppäsin, niin molemmilla kääntyi niinku oikeelle liikaa. Oli että se oli. Glorious Victor. No kun se Switchblade on näistä autoista se paras, niin sinä kirsit nuo nyt ajamasta sillä, niin ei pysty. Tai kyllä sama auto, niin ei tuu turha juttu minä. Niinhän me normaalisti ajetaan, niin mutta taas kokkeiltiin tämmöset. Mites kierros ajat? Aaaa, noin paljon hävis. Sanotaanko mulla tämmönen malis auto, niin täällä hei. Tullaan Matiksi tasapisteessä. Viimeinen kisa ratkaisi se. Nyt Matti saa ottaa Switchblade ja minä en voi nyt ottaa se. Hei, minä en oo. Onko minä sillä ei saa? No ei, kun ruvettiin tyhmiä sääntöjä pistämään, niin minä laitan sitten tältä jonkun ihan semmoisen auton, jota en aikaisemmin ole testannut. Että. No voithan sä ajaa sillä nyt. Ajaa minäkin kaksi kilpailua Switchbladeillä tässä QM. Ei, vaan jos tämä on virallinen mestaruus, niin sitten olisi koko ajan ajettu samalla autolla. Että tämä on tämmöinen kikkailu nyt. Kikkailumestaruus. Katsotaan nyt ennen Switchblade arvot, se oli handling 5.5, 3.2. Mm-hmm. Täällä on sellainen tilasto siellä, että mikä se hyvä auto. Tämmönen rata. Ei minä noista ratojen nimistä muista mitään. Pine Grove 3, niin ei se sano mitään. Joku, missä on paljon puita. Aa, loota on tullut kanaville. Hyvin meillä on kuuluu. Just tämän tournamentin viimeinen kisa menossa, että pääset mukkaan sitten, jos seuraamme. Joo. Jos se nyt edes menis päälle. Windows Live Friends kutsut pitäis tehdä. Tosi Art lähti heti ja tarvitsen. Joo, kun viimeisenä ajan, niin tuon suoran mitä ajan, niin nitrot tulee täyteen, että vaikka en osu mihinkään. Niin. Oi! Ei, siellä oli kuutiellä. Kuu nousi taivaalle sieltä. Hirveetä. Näitkö Mikko miten kynsi tuolla vasemmalla metikössä? Näin. Pääsin takaisin radalle. Ja ennäköjään. Pääsin kalliossa. Eihän mä käännä mihinkään. Perkele, anna minun ajaa eteenpäin. Kun Janne pitäisi saada kiinni, ettei se taas pääse tekemään minuutin etumatkaa siellä. Sillä on nyt ne haksat. Ja taas tuo sama kivi. Mä pyörähdän aina tuossa samassa kivessä. Aha! Tollain. Siinä bensa-asemalla oli auton romuja, ajoin siihen ja ukko lenti tuulasista pihaa. Tuli paljon takapakkia. Mistä siihen huoltoasemalle keskelle oli siirtynyt auton romu? Kuka sen toisi? No varmaan tuo Lucy-artti, että. Kyllä, 5 minuuttia toivaa ihan sinun takia. Niin. Ei tää toimi. Sitten se lähti pois. Mikäkö mun morotti ees ja. No. No. Aika ikävä sitten. Nyt ei ollu yhtä hassua tuo. Taas pyörä.
Merkele, kun sais joskus ajat tuon suoran pätkän niin, että ei joku oo kyljessä saata. No, mä lensin ite tuonne. Pää suoralla vedin katolle aallon, sillä lailla. Lähti vähän luisuu auto ja tuolla heinikon sisässä olikin kivi just sillä kohdalla. Tuoralle tullessa luisuu auto, niin sillä lähellä. Nyt se auton romu on tuossa. Se on sitä bensa-asemalta siirtynyt suoran matka seuraavaan mutkaan. Ajan nyt jumalauta, kun on 7 auton mittaa tyhjään, niin pitää jatkuvasti mun perässä ajaa. Ei sopinu ajamaan muutenkaan. Minä yritän mehtän ajaa itse, että Mikko ajas ohitse siitä nätisti, niin ei ku... Oi, ja taas ukko lenti pihalle. Tuomas saa kiinni. Vielä syvemmälle sinne mennä. Eiku minnekäs se Tuomas on hävinnyt? Nyt on Pirkki mun perässä. Perra. Paitilla kyllä hieno lenti äsken. Ai, ja taas lähettää. Nyt puustetaan. Nyt tullaan niin paljon virheitä, että... Tästä tuli viimeisen kierroksen kilpailu. Menetin hyvän etumatkan. 3 kertaa, kun ukko lentää autosta ulos, niin siinä meni niin paljon aikaa. Oi, ja taas auton romu oli tiellä siinä. Mistä noita syntyy? Tuo mutka on niin paha, että mä aina mennään luisua siinä ulos. Nikolako oli Switchblade. Joo. Sen huomaa, että kun on, se on oikeesti paras auto näistä kaikista, että... Niin huomaa, että mä oon toiseksi viimeisenä. No ei vaan, minä oon nyt ajanut niin täydellisiä kierroksia tässä nämä 2, mitä ei, on pystynyt. Ei! Puurunkot siinä! Siitä lähti, siihen meni voi. Joo, minäkin rupesin nyt muistamaan, että on yhden, mutta pitää tällä autolla Jarno. Janne, ei tuommosia perkele. Ei, älä juutut sinne renkaisiin! Kato! Saatana, saatana. Tiukaks meni. Perhana, kaiken nitron käänti ja tyrkkäsin Matin ja sitten lensin itse sinne renkkaissa. Katohan pestillä. En saanut kääntymään sinne seuraavaan, mutta aika hullu aika. Haamuajalla 1-0. Joo. Ei kääntynyt, ei millään kääntynyt siihen viimeiseen mutkaan sitten vasemmalle, niin puskin sinne renkkaisiin. Minä ajattelin, että Mattikin tullaan ohi, mutta ei se. Ei, no ei kun siis se pitäis olla toi resetti semmonen, että se niinku... Siis nyt se päätti, että heitetään tuonne 2 mutkaa taaksepäin, että siis... No niin, hei, nyt loota. Onko sulla se Windows Live-tili tehtynä?